Osa 3. Peuran trofeen kiinnitys taustalevyyn. All right. Eli tämä kallo oli vetyperoksidirättien alla noin pari päivää, sai kuivuun noin pari päivää ja nyt olisi vuorossa kiinnitys. Ja kiinnitys on mun mielestä ehkä helpoin osuus koko tässä trofeen teossa. Se on helppoa, se ei ole vaikeita. Ja mä tuun näyttää teille tänään sen tavan, millä mä teen, mutta vuosien saatossa on tullut nähtyä, että tänne kalloon on liimattu tällainen puupalikka ja siihen ruuvit. Ei, unohda se tapa. Joskus näkee myös, että sarvet on kiinnitetty näistä reiistä suoraan kiinni taustalevyyn. Joo, se on helppo tapa, mutta se on kauhean ruman näköistä. Niin mä näytän nyt helpon ja yksinkertaisen tavan, miten se kiinnitetään helposti ja nopeasti. Ja mitä me tähän tarvitaan on, eli totta kai me tarvitaan porakone. Sitten meillä on tässä 2 millin pora, 3 merkkausnaulaa, oikea bitsi näille ruuveille, ja ruuveja on 3 kappaletta. Meillä on tässä 4 × 40 millisiä ruuveja. Ja sitten myös tällainen merkkauspiikki, jos jää vähän huonosti näkyviin taustaan, niin voi vähän parantaa. Mutta aloitetaan sillä, että otetaan tästä porankone ja tämä terä. Eli käännetään kallo tästä ylös alaisin. Meillä on tässä 3 hyvää kohtaa. Ja ensimmäinen kohta on tässä keskellä. Tähän me saadaan hyvin yksi ruuvi. Tässä on paljon luuta alla, niin se on siinä tukevasti. Ja sitten meillä on 2 kohtaa täällä takana, mihin me saadaan myös hyvin ruuvit. Ja se varmistaa sen, että se pysyy varmasti hyvin taustalevyssä. Niin aloitetaan sillä, että me otetaan tästä tämä porakone ja ruvetaan poraamaan eka tästä keskeltä. Noin. Ja tässä vaiheessa ei porata vielä läpi, vaan tehdään pieni syvennys. Noin. Porataan myös tänne taakse ja sama juttu. Ei porata läpi saakka. Suurin piirtein tohon noin. Ja sitten vielä toiselle puolelle. Ja sama juttu, ei läpi saakka. Sen jälkeen, kun meillä on reijät porattu, me otetaan nämä merkkausnaulat ja laitetaan ne näihin reikiin, kaikkiin 3. Noin, ja vielä viimeinen. Noin, niin nyt meillä on nämä 3 merkkausnaulaa paikalla ja otetaan tausta. Otetaan se tosta noin, laitetaan se tohon ja sitten käännetään kallo. Ja mallataan se suurin piirtein heti suoraan tähän näin taustalevylle. Katsotaan vielä, että meillä on se varmasti suorassa. Vähän ruuvit heiluu tuolla. Noin, ja kun meillä on se tossa noin paikoillaan, niin me painetaan hyvin ja ollaan varmoja siitä, että siihen jää merkit nauloista taustalevyyn. Ja sitten me nostetaan pois kallo ja nähdään, että meillä on selvät merkit nauloista jäänyt tänne. Tätä keskikohtaa voi vielä vähän parantaa, että se varmasti näkee hyvin. Ja kun meillä on se tehty, me voidaan ottaa nämä naulat täältä pois. Noin. Tässä vaiheessa me porataan nämä reijät läpi. Totta kai täältä takaahan me ei porata, mutta syvennetään niitä vähäsen. Ja vielä toinen puoli. Ja sitten porataan taustaan nämä merkkauskohdasta ja ne menee läpi saakka. Sen jälkeen me otetaan taustalevy ja mä yleensä laitan nämä ruuvit tänne taakse vähän heftiin. Noin. Ja sitten mä poraan niitä ihan vähän läpi niin, että ne näkyy tässä toisella puolella, niin saadaan se sitten helposti sovitettua noihin kallossa oleviin reikiin. Ja kun se on tehty, otetaan kallo, käännetään se taas ylösalaisin.
ja laitetaan tausta paikoilleen. Ja tässä vaiheessa, kun ne ruuvit on vähän vaan ulkona, niin me saadaan se helposti mallattua niihin reikiin, mitkä me ollaan tehty kalloon. Noin. Ja kun ne on kohillaan, niin sit vaan varovasti ruuvataan kiinni. Noin. Ja sitten käännetään ja katsotaan. Se on siistiä. Noin. Näin yksinkertaista se oli peuran trofeen kiinnittäminen taustalevyyn. Eli just tällaiset kalikat, unohda ne tai että sä poraat läpi. Tämä on helppo ja yksinkertainen tapa saada trofee siististi kiinni taustalevyyn. Mutta samalla tämä oli nyt peuran trofeen teon viimeinen osa. Kiitos, että olet katsonut ja toivottavasti tästä sarjasta on ollut sulle hyötyä. Ja jos sua kiinnostaa tällainen materiaali, niin hei, laita kanava ihmeessä tilaukseen ja kommentoi vaikka alapuolelle, että mitä sä haluaisit nähdä, että me tehdään seuraavaksi. Kaurista, pienpetoa, kommentoi ja kerro. Niin me jatketaan tästä eteenpäin.